Edellisellä videolla mä näytin ja kerroin, että miten tässä oli hätäpuhelujärjestelmän vikaa ja GPS-sijainti oli päin honkia ja itse asiassa se etäohjauskaan ei toiminut tässä, eli ei pystynyt laittamaan seisontailmastointia päälle etänä ja ei näkynyt kulutuslukemia ja muita. No nyt mä yritin fiksata sitä ja katsotaan miten kävi. Eli sulakerasia on nyt, tai sulakerasia täällä etumatkustajan jalkatilassa on nyt avattu auton mukana tulleella ruuvimeisselillä. Tuossa on toi kansi ja tältä se näyttää. Siellä näkyy toi valkoinen juttu, niin sillä saa kivasti tommonen niinku sulakepihti, millä saa ne sulakkeet irti. Ja tässä on eri värisiä noi varsinaiset sulakeslotit, niin tuolta punaisesta numero 3, eli toi 5 amperin sulake. Se on toi hätäpuhelujärjestelmä. Mä otan sen pois yön yli ja katsotaan vaikuttaako se mitään. Siinä se on irti, ehjä, ja mä jätän nää kamat tähän aamua varten, niin katsotaan sitten miltä näyttää, kun on laittanut sulakkeen takaisin ja virrat päälle. Tolta se tosiaan näyttää etumatkustajan tilassa. Nyt on ollut melkein vuorokauden pois se hätäpuhelu. Sulake, laitoin sen takaisin, käynnistin auton uudestaan, niin tuli tavallaan tää vika uudestaan tänne ilmoituksena. Ja täällä palaa sitten punainen valo tässä. Ottakaa se. Noin, punainen valo palaa tuossa SOS-hätäpuhelu jutussa. Katsotaanpa mitä sitten, jos sen vaikka painaa. Hätäpuhelu on aktivoitunut. Jos haluat keskeyttää puhelun, paina hätäpuhelupainiketta uudelleen. No niin, eipä tämmöistä. Hätäpuhelu yhdistyy. Ei kuulu mitään. Tuolla vilkkuu vihreä. Aha. Sijaintipaikka oikein. Halo? Saakohan sen pois jotenkin? Okei. Okay. No niin. Eli se kuitenkin toimi. Eli mä nyt muokkasin ton äänen tossa, kun oli puhelu aktiivinen, ettei nyt sitten suotta kenenkään ääni tuu tänne YouTubeen vastoin tahtoaan. Mutta tää tosiaan ilmoittaa, että toi on niinku joku vika siinä niinku olis, mutta se kuitenkin toimi. Ja täällä edelleen palaa toi punainen valo, niin täytyy vähän miettiä vielä. Ehkä mä annan tämän vähän aikaa olla. Ja sitten, katsotaan mikäs tää on tää. Jaha, tääkin lähti toimimaan. Eli nyt täällä on oikea. Noni. Täytyy hakea tuolta vähän tavaraa sisältä ja käydä kaupassa ja katsoa, miten tää nyt sitten jatkuu tästä näin tämä saaga. Mutta tällä haavaa näyttää siltä, että kaikki onkin kunnossa. Mielenkiintoista. Palataan vielä asiaan. Katsokaa, hallelujaa, vihreä valo. Ja täällä ei mitään vikaa, oikea sijainti. Eikä täälläkään mitään. Eli se tosiaan valitti sitä, että SOS-järjestelmässä, hätäpuhelujärjestelmässä häiriö, niin kuin näkyy äsken siinä videolla. Ja nyt kun ajettiin vähän pidempään tänne kauppakeskuksen tienoille,
niin se vika oli koko ajan päällä. Mutta nyt kun auto oli siellä kauppakeskuksen pihassa parkissa 10 minuuttia, kun käytiin asioilla ja lähdettiin liikenteeseen, niin ei tullut tuota vika-ilmoitusta. Ja täällä palaa vihreä valo ja niin kuin näkyy, niin sijaintitieto on oikea. Eli en tiedä, mitä nyt sitten... Se vika tuli päälle Imatralla. Olisiko siinä ollut jotain katvetta tai Venäjän häiriöä tai jotain muuta, minkä takia se niin kuin ehkä jäi päälle se vika. Ja nyt kun se oli niin kuin noin vuorokauden pois se sulake numero 3, niin silläkö se nyt se niin kuin ainakin nettijuttujen mukaan se niin kuin resetoituu se yksikkö, kun se on niin pitkään ilman virtaa. Siinä on joku varapatteri, minkä avulla se niin kuin ei auta, että auto on pois päältä, vaan se sulake pitää olla pois päältä, että se tyhjenee se, niin kuin se apuvirtalähde. Ja nyt ehkä se valitti sit sitä, että se apuvirtalähde on niin kuin, ei ole täynnä, kun se on ollut pois, mutta nyt, se on ollut sen, nyt kun vähän aikaa se latautui, niin se ehkä toimii. Ja niin kuin näitte, niin se toimi se soitto ja muut. Niin täytyy nyt sitten ilmoittaa Audille, että perutaan häät ja perutaan yhteinen hautapaikka. Perutaan yhteinen autopaikka. No ei. Eli perutaan huolto ja toivotaan, että näillä mennään. Säästypä rahaa. Ehkä. Jos vika tulee uudelleen päälle, niin laitan siitä taas sitten kyllä videoa ja muuta, mutta tää olikin hyvä juttu. Eli tosiaan peukuta. Laitat kanavatilaukseen, jos haluat niinku seurata, että mitä tämmöisen nyt jo vähän iäkkään täyssähkön omistaminen tarkoittaa ja mitä kaikkea tässä tulee. Mutta muuten tässä on ollut pelkkää kovaa ajoa ja muuta, niin katsotaan taas sitten renkaiden vaihto, uudet talvirenkaat tai mitä kaikkea tässä nyt tuleekaan. Niin. Tai uutta vikaa. Jää nähtäväksi. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moi moi!